Joo, eli meillä täällä kauppakadulla on tämmöisiä vapaa-ajan, tai kauppakadun asuntolassa on tämmöisiä vapaa-ajan viettomahdollisuuspaikkoja. Eli tällä hetkellä ollaan tässä TV-huoneessa ja tässä porukka sitten aina käy katselemassa Big Brotheria ja salkkareita. Ja tästä TV-huoneesta löytyy myös kauppakadun ainoa uuni. Lisäksi meillä on punttisali, joka on avoinna aamu 7:stä ilta 10:een ja se on vapaasti käytössä kaikilla Lappian opiskelijoilla. Karaokehuone, jota käytetään silloin tällöin, on muutama innokas laulaja ja kinokellari löytyy myös täältä meidän yhteisistä tiloista. Ja kinokellarissa on todella hyvä äänentoistojärjestelmä ja iso TV, iso sohva, mitä sitten asukkaat saavat käyttää. Kattoa leffoja siellä ja näin, eli se on todella suosittu huone, eli voin melkein näin sanoa, että suosituin, että on päivittäisessä käytössä. Sitten on pelihuone, missä on Xbox 360, Nintendo Wii, tanssimatot. Sitä myös käytetään aika paljon, että asukkaat tuovat omiakin pelejä ja pelaavat siellä sitten niitä. Biljardihuone. Sitten on mahdollisuus ilmakiekkoon ja pingikseen. Myös saunat tytöille ja pojille löytyvät tästä asuntolan alakerrasta. Ja vaikka nämä vapaa-ajan viettopaikat sijaitsevat tässä kauppakadun asuntolan alakerrassa, niin näitä voi myös käyttää muutkin asukkaat, jotka asuvat tuota solukossa vanhassa tai tipulassa. Ja nämä tosiaan on nämä tilat aina avoinna koulun jälkeen. Kun opiskelijat tulee koulusta, niin aina sinne ilta 10:een asti.